Joona, toi ei taida olla ihan laillista jossain salibändimatsissa, mutta kuinka monen salibändin joukkueeseen sua on jo kyselty? Oo vaikka kuinka monen, mutta kaikista isoin yliveto oli, kun mä pyydettiin Suomen maajoukkueessa. Mä en tiedä, oliko se feikki, mutta mä kysyin niiltä sitten, että tiedättekö te, minkä ikäinen mä oon? Mitäs meidät tuomarit on tästä? Siis ihana. Sä olit vielä lisännyt vaikeusastetta ja vielä sä huitelet siellä ja silti se näyttää niin jotenkin semmoiselta kuitenkin kauhean sulosen kotitekoiselta vielä kaiken lisäksi. Mutta sä oot hirveän hyvä ja taitava ja sä olit lisännyt sitä hopeinen pallo. Ainoa, että tuossa on niin paljon reikiä, että mihin tuohon saa nimmarin kirjoitettua tuohon palloon. Tämä selvä. Katja. Ai minäkö? Herres, mä oon niin hämmentynyt, kun mä sain, kattokaa tämän pallon. Miten sattu? Joona, sä oot yltiöpäisen hurmaava, mutta eniten mua sit kuitenkin niinku huvitti se, että esimerkiksi näin voi veivata. Mulla on vielä... Mistä sä noit koreografiat keksit? Kyllä ne tulee ihan tätä päästä. Mutta on mulla vielä vähän ouompiakin liikkeitä. Onko? Että olisi jotain finaali, joku outokin liike kenties. On näitä säästetty vieläkin. Jännityksellä odotamme. Joona, olisit käyttänyt ne oudot liikkeet nyt, nimittäin koreografia toisti itseään. Ja silloin ensimmäisen kerran, kun mä näin tämän, mä innostuin kovasti, koska tämä oli jotain, mitä en ollut koskaan ennen nähnyt. Nyt mä olin nähnyt sen, ja nyt mä odotin jotain lisää. Ja rupesin miettimään, olisiko tämä yhtä hauskaa, jos sä heiluttaisit ruokalusikkaa ja kananmunaa siinä, ja menisit siellä ympäri. En tiedä. Sitten pieni, mä painoin Xää siksi, koska sä hyydyit. Joo. Et ollut ehkä ihan parhaimmillaan. No joo, lopussa tuntui jo käsissä, että kädet kramppaa ja pakko jo lopettaa. Kyllä näillä eväillä mennään. Ja jos mä pääsen finaaliin, niin sitten tuo vielä se huumori ja kaikki loput vielä esiin. Ehkä taustalle vähän väkeä pomppia ja kaikkea. Hänellä on siis ihan valmis suunnitelma tähän jo. Kiitoksia tuomarit.